Vartijat kaatuvat maahan kuin kuolleet ja naiset katsovat.
teidän etsivän Jeesusta, joka on ristiinnaulittu. Mutta hän ei ole täällä. Hän on noussut kuolleista, niin kuin itse sanoin. Tulkaa katsomaan paikkaa, jossa hän oli. Ja menkää nyt kiiruusti kertomaan hänen opetuslapsilleen, että hän on noussut kuolleista. Saatte nähdä hänet vielä. Jeesus on noussut kuolleista. Kiitos Jumalalle, hän elää. Nyt menen kertomaan kaikille. Jeesus on noussut kuolleista. Hän elää. Ei hän ole enää haudassa. Onnistuimme tehtävässämme. Jos meidän pomomme Pilatus, se arvoisa maaherra saa tietää. Me olemme myrkyttä miestä. Toisaalta on tämä jotain sellaista, että emme ole ikinä ennen tällaista kuulleet ja nähneet. Herran enkeli, oliko se todella enkeli? Tuli ja vieri suuren kiven haudan suulta. Fariseusten ja ylipappien luokse kertomaan tästä kaikesta, kertoa mitä on tapahtunut. No voi voi! Jos joku kysyy, sanokaa kaikille, että opetuslapset varastivat ruumiin yöllä. Ja jos Pilatus saa tietää, niin me kyllä lepytämme hänet. Olkaa huoleti. Tässä teille vähän korvausta.